kilpailijat, tällainen kilpailijat saattaa pyörä olla erilaisia nimiä, lyhennyksiä keksineet. Terävästi kirmahtelee Väliniemen kaksi tahtipyörää, kun hänen peräänsä on sitten 122 tupla moottorikerrosta. Sata, ota toi varjo. Siellä saksalaisilla usein tehot pidetään piilossa, mutta kun päästään mäkiin, Ajaa. No niin, mäkin ajattelin vaan, että ei varmaan ihan pienesti katteli siinä viimeisellä suoralla mutta ei mitään tulla se tulee suoraan siinä vähän. Sitten tämä hommat kääntyy numerolla 104. Jenna, kato iskä ajaa tuolla näin. Paastinen ykkönen moottorikerron ja mahdollisessa alla. Tuleeko se hyppyristä? Nyt tuli hyppyristä. Viime vuoden mestari. Perään tulee 131 vahva taituri. Raimo Korkia, Alajärvi, Etelä-Pohjanmaan maastomotokerho. Ja monta esta kisaa ajettua endurokisoja. Ja niin kuin totesin, niin maanviljelijöiden suosikki elokuussa osaa laittaa heidän. Itse tulee tuolta mäkeä alas. Kappikisainen on ajanut oli siellä 7.633 numerolla matkaa lähtee. Kyllä mihin se nyt meni? Reijo Karppanen, Dynase Dobran Areena omistaa oman areenaan. No tuolta mäeltä. Ei nuorempana iällään vanhemmaa ja innostunut ajamaan. Niin kai, odotan, että mä tiedän miten tää menee tää reissu. Nyt tulee iskä mäeltä. Siellä menee. Firma, jonka kanssa on ollut tekemisissä ja omistaja Dobran Areena löytyy sitten Ylä-Järven 134, Järvinen Järvisen Endurosivun kuljettaja. Ja jaksossa tullaan ja taikuruutta riittää ja Päijännessä on kierretty. Kiertää nyt kohta tuolta lenkiä ja tulee takaisin. Tuolla missä noita ihmisiä seisoo, mistä nyt tulee mopo, niin jostakin sieltä se ajaa. Joo. Ajaa kohta meidän ohitse. Nyt se on tuossa mutkassa edessä suoraan. Siinä iskä menee.
kuljettaa tulee lähtölinjalle. Heiluta. Monenlaista tapahtumaa, että vielä siitä yksi tämän tapahtumista jäi pois. Ajetaan speedwaytä muuten Routakalliolla kello 16. No näin, tätä en muista, mutta varmaan muitakin jäi sanomatta tässä kohtaa. No niin, arvoisa kaupunginjohtaja, miten tuo murmolaisten kanssa yhteistyö nyt on sujunut? On tehty parasta Seinäjokea ja on erilaisia kuntaliitoksia täällä laitettu. No kyllä minun mielestäni menee erittäin hyvin, että yhteistyö on kyllä ollut todella syvää ja hyvää ja tämä meidän vetovoimaan kilpailukyvyn kasvu, niin on sitä todella niin viisaasta ratkaisusta aikanaan. Täällä Seinäjoella sitten näkyvät. No meillä on strategia mukaan, että 1-2 kuntaliitossa tämä strategiaprosessi aikanekaan vuoteen 2016, mutta emme ole aktiivisia emmekä passiivisia, että siitä voi sitten vetää johtopäätöksiä. Jatketaan, mutta nyt pistetään matkaan numerolla 53. Mika Tamminen johtaa tässä vaiheessa nuorten SM-osakilpailua. Mies tulee Jämsästä, ajaa vihreällä Kawasakilla. Arvoisa kaupunginjohtaja, miten tällainen urheilu, moottoriurheilu, onko seitä minkälaista näppituntumaa vuosien aikana? No kyllä tuossa kun juuri Jämsän poika lähti, kun mä olin Jämsässä aikanaan myöskin talousjohtajana 7-8 vuotta, niin vielä tuli Enduro. Hän oli 3 maastotokeen jälkeen kolmantena P125. Ja numero on siis 91, Petri Hautala ja Tertoja Maastamato, P125 Tiimoto, Seinäjoki on pelissä mukana. Hyvä Pete! Pete on ollut kolmantena, viime vuonna voitti. Katsotaan, mikä tuolla maastotokeen jälkeen oli tilanne. Saamme muuten sitä johti. Ja kova sana oli viime vuonnakin tästä. Eli oli maastotokeen jälkeen kolmantena. Tätä iskele peukkua. Maastotokeen kuljettajista. Oli näin.